mitä vittua. Et pois, et sä mun kirjalle nyt tuu. Oottakaa vähän. Okei. Elikkä tää video on mun face reveal. Yllätys, yllätys. Niin, ja katsotaan kuinka vaikeeta tää tehdä, koska nyt mun pitää keskittyä mihin mä katon. Yleensä mä vaan haahuilen minne mä katon. Voi mun pitää nyt keskittyä mihin mä katon. Okei, mä sit puhun aika lujaa niinku yleensä tai nopeesti. Niin. Ja mä yhtään tein, milloin tää video tulee, koska nyt aika niinku 90 kello. Ja mä yhtään tiedä kuinka nopeesti tuolla tää mun koneella. Tuonne YouTube, että jos tää tulee niinku tosi outo aikaa yöllä tai sitten niinku se aamulla. Niin aika ihmetelkö, koska en mä tiedä. Ja yksi syy, miksi tässä on mennyt niin kauan, että mä oon aloittanut tekemään tätä videoa, koska mun pitää tehdä se tänään, on, että yksi mä oli muita juttuja, mä en jaksanut, ja sit mä editoin tätä mun siskon videoa sen kanavalle, mikä on nyt YouTubessa, että käykää tsekkaa, mä pistän linkin siihen tuonne deskiin, ja käykää tilaa sen kanavan, jos et ole vielä tilannut. Ja niin, ja sitten kun mä oon, kertokaa mulle, että näytäks mä siltä, miltä mä kuulostan, että tuleeks teille mieleen tästä äänestä, mikä tästä kuuluu, semmonen niin kuin naama, mikä tässä nyt on. Ja sitten niin, ja kertokaa mulle myös noita videoideoita, niinku, että jos mä teen tuon kameran kanssa noita videoita, tai jotain niinku haasteita tai jotain. Ja mä en yhtään tiedä, kuinka hyvä laatu tällä kameralla, älkää nyt oottakaa mitään kunnon HD, 4K, en mä tiedä. Niin, mutta ei tässä mitään muuta, mä yritän tehdä tämän mahdollisimman nopeasti videon. Niin, mutta jos tästä tykkäsit tästä, niin tykätkää, tilatkaa kanava, saa tehdä lisää, mä oon Kossu 07. Moro, ja mä en yhtään tiedä, mitä mä editoin tämän loppurejäksen tähän, ikarta osaanko, tai älkää ihmetellä, kun se ei tule loppurejähys.